Minä olin viime kesän harjoittelussa tuolla Turun saaristossa. Semmonen paikka kuin Hyppeisväärtsuus, tämmönen vanhasta kansakoulusta rakennettu hotelliravintola. Harjoittelu kesti kokonaisuudessaan 3 kuukautta. Minä soitin sinne, että täällä on Anna-Stiina Joensuusta ja olisi harjoittelupaikkaa vailla, että olisiko teillä semmoista tarjota. Ne oli tosi iloisia siitä, että minä soitin, enkä lähettänyt mitään sähköpostia. Harjoittelu oli kokemuksena tosi hyvä ja fiilis on ihan superhyvä. Ja kyllähän se oli uskomaton kesä lähteä tuonne 700 kilometrin päähän kotoa ihan eri paikkaa, että ennen koko kesää en ollut käynytkään saaristossa. Joo, siis mä lähdin työharjoitteluun tuonne mun kotipaikkakunnalle Pihtiputaalle ja kesti sen 3 kuukautta. Eli mä olin vähän silleen niin hassusti tuosta toukokuun puolesta välistä tuonne elokuun puoleen väliin oli se mun harjoittelun kesto. Se oli tämmönen pieni kotohotelli siellä Pihtiputaalla. Eli siinä oli justiinsa majoituspalveluita, sitten oli kokouspalveluita ja sitten oli ravintola ja baari oli siellä alakerrassa. Tiivis porukka ja just kun pääsi tekemään kaikenlaista, niin tuli kyllä tosi hyvää mieli, että oli monipuolinen harjoittelu ja monipuolisesti pääsi tekemään siellä, niin oli kyllä tosi mieluinen kokemus. Minun mielestä hyvä harjoittelupaikka on semmoinen monipuolinen, missä pääsee tekemään kaikkea ja siellä saa tehdä kaikkea. Et ei ole silleen, että sä teet vaan yhtä asiaa, koska sä oot harjoittelija ja sitten siellä kanssa luotetaan sinuun, vaikka sä ootkin vaan harjoittelija. Ja totta kai se ilmapiiri siellä, että sut otetaan sinne myös vähän työyhteisön mukaan, eikä vaan silleen, että sinne tuot vaan joku harjoittelija siellä. Kyllä mä koen just, että opiskelija voi tuoda nimenomaan uusia näkökulmia tavallaan, että kun meillä on sitä tuoreinta tietoa. Myöskin just tavallaan haastaa niitä esimiehiä ja sitten muitakin työntekijöitä ja tuoda tavallaan uusia ideoita ja näkövinkkeleitä sitten sinne. Minun mielestä palautteessa on tosi tärkeää se, että se on tietenkin positiivista, mutta sitten myös se, että osataan antaa kritiikkiä. Että ei nyt aina nosteta leijumaan sinne pilvien päälle, että tämä meni hyvin ja tämä meni hyvin, mutta pitää myös osata antaa sitä rakentavaa palautetta ja ehkä välillä myös negatiivista, koska muuten ei voi ikinä kehittyä, jos ei saa semmoista palautetta. Opiskelijoita kun ollaan, niin kyllä meillä semmoinen pikkuinen haju kuitenkin on, että mitä ollaan tulossa tekemään ja justiinsa tavallaan se, että meillä on sitä uusinta tietoa aika lailla. Ja minä koen, että kyllä harjoittelija on aina hyvä asia ottaa yritykseen. Kaikkiahan me ei ole jostain aloitettava se oppiminen. Ja sitten varsinkin kun on koulussa oltu, niin kyllä me nyt jotain osataan, että me ei tulla ihan tietämättöminä. Ja varsinkin kun se on monesti oman alan harjoittelu, niin sitten pääsee just sitä kokemusta saamaan. Niin kyllä myös sitä mieltä, ja varsinkin Kareliasta kannattaa ottaa, että meillä on hyvä koulutus täällä.